nyt varusteet. Kypärä on tärkein. Se täytyy olla aina. Sitten nämä motocross-hanskat ja polvisuojat ja kyynärsuojat, mutta ne ei ole pakollisia, niitä meillä ei ole. Mutta meillä on motocross, noin jotkut ihme suojahanskat, kypärä, polvisuoja. Ja sitten menopelit. Nehän taas se. Muuten ei pysty ajaa joku tämmönen VMX. Mä ajan nyt rampista. On yksi vaihtoehto. Tai sitten tämmönen potkurauta, mut siinäkään ei oo pakko olla näin tämmöstä isoa rengasta. Ei oo pakko. Ja sitten voi olla tavallinen pyörä, voi olla maasto-VMX:äkin tämmönen tässä. Tai sitten ihan tavallinen pyörä. Tai sitten jopo. Tai skeittilautakin on yksi vaihtoehto. Ja sitten vielä potkurauta. Tämmönen, missä ei oo niin isoja renkaita kuin siinä äskeisessä.